Joo, tässä taas. Ruotsissa pohditaan monia keinoja, joilla saataisiin jengirikollisuus ja huonosti integroituneet maahanmuuttajat niin kuin sopeutumaan. Ja jossain tapauksessa Ruotsi on niin kuin valmis maksamaan, että nämä maahanmuuttajat muuttaisiin takaisin lähtömaahinsa sinänsä, että tiettyjä rahallisia avustuksia on jo maksettu, mutta nyt maksetaan enemmänkin sinänsä. Eli tässä maahanmuuttoviraston budjetti ja vapaaehtoisesti maasta lähtevien tukemisia on kasvatettu sinänsä. Tämä on suurille ihmisryhmille, jotka ovat saapuneet viime vuosikymmeninä, mutta ei ole integroituneet. Eli ne halutaan takaisin lähtömaiset. Tässä kai jotain 3500 euron tuen perhettä kohden, jos heidän oleskelulupansa kumotaan sinänsä. No, rahalla saa ja hevosella pääsee. Tosin hallinto Ruotsissa on ruvennut tekemään jotain muutakin. Nyt on puhutaan lakiehdotuksesta tai aloitteesta, että rikoksia tekevän lasten perheet halutaan häntää asunnoista. Siis tässä tapauksessa kunnan vuokra-asunnoista tai muita vastaavaa. Eli tässä olisi niin kuin tarkoituksena vanhempien vastuuta lapsistaan pitäisi kiristää. Eli tässä tapauksessa lasten perheet häädetään, kun se parantaisi asuinalueiden asukkaiden turvallisuuden tunnetta, että rikollisuuden torjuminen on hyvin vakavaa sinänsä. Ja tässä on kai 3 porvaripuoluetta, jotka istuu hallituksessa, ja ruotsidemokraatit selvittävää, että miten tämä voisi toimia sinänsä. Saa nähdä, minkälainen lakiehdotus menee ja mitä tapahtuu, kun tuomioistuimet ja muut rupeaa katsomaan, että hei, miten tämä nyt toimii perustuslain ja muun osalta. Eli tässä niin kuin on, että vanhemmat, jos ne tietää lapsensa sekaantuneen rikollisuuteen, niin se toimisi lopettaakseen sen. Muuten yhteiskunta niin kuin sanoo, että no, lähdette pois. Ja tässä on se sama, niin kuin, että maksetaan, että ne lähtisi pois maasta sinänsä. Eli mielenkiintoisia ajatuksia Ruotsissa alkaa jo olla sinänsä. Eli ehkä tässä ollaan jo Ruotsissa niin kuin siinä tilanteessa, että ne yrittää nyt jo keksiä jotain tällaisia keinoja, koska kaikki muut on jo käytetty. Saa nähdä, missä vaiheessa Suomessa on. Ja olisi mielenkiintoista kuunnella meidän ehdokkaat, kun mennään vaaliteltoille, että mitä ne tuumaa tällaisista Ruotsi-ehdotuksista ja mitä mieltä ne on sinänsä. Ja kysyä, että miten pahaksi kuvittelet tilanteen menneen, että tällaisia ehdotellaan jo. Eli tässä on kai ja Ruotsi on kai karussa tilanteessa, kun no, halutaan tässä vaiheessa, että kun heikko kotoutuminen ja rikollisuutta on, niin jos niitä ei saa nuorisorikollisuutta kuriin, niin no, vuokra-asunnoista perheiden häätäminen helpottu sinänsä. Tällä tavalla saadaan asuinalueet vähän paremmin. No, saa nähdä, mihin ne sitten laittaa nämä ihmiset, varsinkin jos ne ei halua poistua maasta sinänsä. No, kai tässä jotain keksitään. Kato, lait on vaan poliitikoille hidaste, kun kansa haluaa jotain. Tai sitten lakia vaan rikotaan suoraan ja sitten toimitaan sen perusteella, mitä nyt voidaan. Saa nähdä, missä vaiheessa ollaan tässä tilanteessa. Miettikää, Ruotsissa jo tällaisia niin kuin puhutaan, että voisiko näin tehdä. Katsotaan, miten tulee käymään. Ainakin näyttää siltä, että nyt ollaan siinä tilanteessa Ruotsissa, että vähän kovempia keinoja aletaan jo ottaa käyttöön. Tässä kaikki. Jatko.